No niin, kiitos. Me aloitetaan GTA-laneissa ja tässä lukee Kasper. Tänään me pelataan GTAta. Ihan perus. Ja kuten huomaatte, meillä on aika huono kamera tällä hetkellä. Ei nyt ihan mitään paraa. Ei todellakaan. Joten Kasper siis meni samalta. No. Okei. Mut siis ja tarkoitus on, että me Kasper me pelataan tätä nyt ja nyt on aika huono kamera. Me tehdään tää nyt kännykällä ja vähän epätoivoisesti. Mutta me luvataan, että me yritetään parantaa tää nyt jotenkin seuraavaan videoon. Joo. Eli, mut nyt sentään jotenkin meillä on vähän. Me sentään tehdä videota. Tää on meidän eka video, että please älkää laittakaa kommentteihin mitään shaibaa. Voisit sä aloittaa? Luotas nyt. Teiltään pääs pois tästä. No mieti, ota auto. Ei. Mun pitää. No nyt minne tää menee? Tosi hienosti. Pitäisi olla hyvä tässä pelissä. Siinä väliin. Nyt pitää vaan jotenkin rajoittaa itteni. Niin. Et kuole, et pääse pois. Joo siis ja tänäänhän me nyt sepaillaan ja meillä on ihan kunnon laniksi. Sulla on lisää, yes. Mitä lisää? Miksi sä siihen sitä laitoit? Tuolla muuten tästä ei tuu mitään. Sitten se on mun vuoro. Ei kun mun pitää päästä tästä tasosta pois, kato. Onks tää taas se? No on. Yksi. You're burning hot. Burning hot. Älä sit kauhean pitkän leveleisyyden. Ne on pelannut ihan hirveesti. Jotain enemmän. Burn. Ei. Nyt kuolla. Moi. Ei. No niin. Kuka piti puhumaan? Okei. Joo. Ja haluamme tulla autoon palaamaan. Moi. Nyt langia. Passu. Mennään Minin kanssa, kun se olisi muuten Ok. Niin meidän pitää nyt tuli vähän mutkia matkaan, mutta me jatketaan tästä sitten seuraavalla kerralla. Ja nähdään. Seuraava video tulee olemaan varmaan sitten Ghostia tai jotain muuta hyvää peliä. Eikä GTAta. Kuten näette, Olemme huonoja. Emme kauta meidän nyt meni vähän, kun tuli pieniä mutkia matkaan. Me varmaan jatketaan toisella videolla. Joo, ja se toinen video saattaa olla nyt niin kuin Ghostia tai jotain Call of Dutyä. Tai jotain. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Moi!